saa mä olla sun hauva. Kieriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Moikka! Kun mä aloitin mun blogin vuonna 2014, niin sen blogin koko idea oli näyttää suurelle yleisölle, että kaikki LGBT-ihmiset ei ole samasta puusta veistettyjä. Ja että on olemassa myös sellaisia LGBT-ihmisiä, ketkä ei ajattele yhtään, niin kuin mediassa yleensä puhutaan, tai niin kuin mitä CETA sanoo. Mä halusin siis näyttää perusheteroille, että näinkin voi ajatella. Että mun blogi on alusta asti ollut suunnattu nimenomaan perusheteroille. Ja no, alusta saakka mulla on ollut tapana Helsinki Priden aikaan niin kritisoida Pridea. Joten nyt kun tänään taas alkaa Pride-viikko, niin jatketaanpa tätä perinnettä. Mä oon siis lesbo. Ja mä aiemmin ajattelin, että mä oon trans. Ja mä en pidä gay Pridesta, enkä setasta. Ja tää aihe on tosi laaja. Ja mä voisin kirjoittaa kirjan siitä, että miksi näin on. Ja ehkä mä kirjoitankin. Mutta mä nyt aloitan tämmöisillä lyhyillä videoilla, joilla mä kerron joitakin pääpointteja. Ja mun kaksi pääpointtia, että miksi moderni Pride-kulttuuri ja seta on perseestä, on että 1. Kaikki tää sukupuolisekoilu hämärtää sen, että mikä homo edes on. Ja mitä merkitystä sillä on yksilölle itselleen, hänen elämälle ja yhteiskunnalle. Ja tämä sukupuolisekoilu myöskin mitätöi kaiken transsukupuolisten kokeman aidon ja vakavan dysforian. Ja 2. Koko Pride-liike on kokonaan tietyn ideologian valtaama. Ja mä en vaan yksinkertaisesti ole samaa mieltä asioista tämän ideologian kanssa. Seksuaalinen suuntautuminen ei ole koko identiteetti, vaan se on ainoastaan pieni osa mua ja mun persoonaa. Ja mun seksuaalinen suuntautuminen ei määrittele mun maailmankuvaa tai mun poliittista kantaa isommassa mittakaavassa, eikä sen pitäiskään määritellä. Ja se ei myöskään tarkoita, että mä olisin jotenkin ympäröivää yhteiskuntaa ja sen arvomaailmaa vastaan. Mä oon lesbo, mutta mä oon myös persoona, nainen, suomalainen, tytär, sisko ja tulevaisuudessa mä oon toivottavasti myös täti ja puoliso. Mä oon työntekijä, mä oon opiskelija. Mä oon myös kaikkea muuta paitsi lesbo. Ja mä haluan keskittyä elämässä näiden kaikkien muiden asioiden vaalimiseen siitä huolimatta, että lesbous on kuitenkin mulle tosi iso ja tärkeä asia. Joku voisi ehkä sanoa, että mä oon lesbona jotenkin vajaa ja viallinen nainen. Jostain vinkkelistä katsottuna mä ehkä oonkin, mutta se ei tarkoita, että mä olisin vajaa ja viallinen ihminen. Se, että mulla menee yksi elämänalue toisella tapaa kuin kaikilla muilla, ei tarkoita, että mulla menisi kaikki elämänalueet toisella tapaa, tai että niiden jotenkin kuuluisi mennä toisella tapaa. Se, että mulla menee yksi elämänalue toisella tapaa, ei tarkoita, ettenkö mä voisi olla hyvä ihminen, tai pyrkiä olemaan hyvä ihminen. Mä voin olla osa tätä yhteiskuntaa jopa paremmin kuin monet, jotka ei ole homoja. Mä oon kansallismielinen konservatiivi. Ja no, mitä tää tarkoittaa? Tää tarkoittaa sitä, että mä kunnioitan ympäröivää yhteiskuntaa ja sen arvoja. Ja koska mä oon kansallismielinen konservatiivi, niin mä kunnioitan perinteisiä arvoja ja isänmaallisia arvoja. Ja mä vaalin niitä. Mun mielestä LGBT-yhteisön ei pitäisi mennä yhteiskuntaa ja sen arvoja vastaan. Et vaikka mä en itse tee jotakin asiaa, niin mä kunnioitan sitä arvoa itseään. Ja mä kunnioitan niitä ihmisiä, jotka tekee tota asiaa. Kuulostaako tää jotenkin ristiriitaiselta? Ei se oo, koska mä pyrin mun elämässä tukemaan tota arvoa. Esimerkiksi tekemällä asioita muiden hyväksi, koska mulla on aikaa. Ja mun mielestä tän pitäisi olla koko LGBT-yhteisön fokus. Että fokuksen mun mielestä pitäisi olla siinä, että miten LGBT-yhteisö voisi olla yhteiskunnan tukipilari, ei sen hajottaja. Et perinteisesti ihmisen elämän sisältö on ollut perustaa perhe, mutta kun homoilla ei ole perhettä, niin he voi omistaa heidän elämän jollekin asialle, joka hyödyttää koko muuta yhteiskuntaa. Et homot voi olla opettajia, tiedemiehiä, vapaaehtoistyöntekijöitä,
taiteilijoita, että he voi luoda jotakin sellaista, joka tuo lisäarvoa kaikkien muiden elämään. Yhteiskunnassa on aina ollut sellaisia ihmisiä, ketkä on erilaisia. Et koskaan historiassa niin kaikki ei ole tehnyt elämässään samaa asiaa tai samalla tavalla. Ja vaikka näin onkin, niin siinä niin kun tavoitteen pitäisi olla se, että miten eletään harmoniassa kaikkien muiden kanssa. Kaikille on yhteiskunnassa joku paikka ja tehtävä. Löydä se sun oma paikka ja tee se hyvin. Mä oon kiinnostunut hyve-etiikasta. Mikä on tyttären hyve? Mikä on sisaren hyve? Mikä on työntekijän hyve? Elämä on epätäydellistä. Elämä on aina epätäydellistä. Ja mun mielestä siinä just on elämän kauneus. Kun sä suljet oven, niin sä samaan aikaan avaat jonkun muun oven. Kun sä luovut jostakin, niin sä saat jotakin muuta. Mitä sä saat? Käytä se hyvin. Gay Priden ideana on vähän niin kuin juhlia homoutta. Se ei ole väärin, mutta se tyyli ja tapa, millä se tehdään, on huono. Et mun mielestä tämä koko homma pitäisi toteuttaa jotenkin ihan toisin. Mä oon itse eronnut setasta jo 10 vuotta sitten. Ja sen jälkeen asiat on mennyt vielä niin kuin paljon hullummiksi siitä, että mitä ne jo silloin joskus oli. Ja mä oon viime vuosina niin kuullut siitä, miten niin kuin muutkin homot tai transsukupuoliset on eronnut setasta. Ja he tekee sen siksi, koska heidän oma järjestö niin nykyään käytännössä toimii heitä vastaan. No, hyvää päivän jatkoa. Hyvää kesää kaikille täällä ötököiden keskellä. Sun koira kaveri ja bailaan sun